Suomi täyttää tänä vuonna 103 vuotta. Itsenäisyyden taipaleelle mahtuu monenlaisia aikoja, myös sotia, jolloin itsenäisyys on ollut uhattuna jopa veitsenterällä ja suurvaltapolitiikan pelinappula. Historian valossa tarkasteltuna elomme itsenäisenä kansakuntana ei ole ollut mitenkään itsestäänselvyys. Se on vaatinut rohkeutta, uhrauksia ja diplomaattisia taitoja. On tarvittu perusarvoja, joiden varassa koettelemuksista on selvitty. Ilman kansakunnan yhtenäisyyttä ja sitkeyttä itsenäistä Suomea ei ehkä olisi olemassa, emmekä sitä tänä päivänä juhlisi 103. kertaa. Päivä on ansainnut juhlan ja arvostuksen, vaikka sukupolvet, jotka itsenäisyyden ovat meille taanneet, ovat jo lähestulkoon keskuudestamme poistuneet. On asioita, joita on syytä säilyttää kansakunnan muistissa. Itsenäisyyspäivän juhlinta on yksi tapa vahvistaa tuota muistia. Suomalaiset kokevat kotimaansa turvalliseksi paikaksi myös näinä poikkeuksellisina aikoina. Virusepidemia on mullistanut maailmaa, mikään ei tunnu olevan niin kuin ennen. Suomikaan ei ole välttynyt siltä, että kansalaisia on sairastunut ja menehtynyt, yrityksiä kaatunut, monen yrityksen selviytyminen on epävarmaa. Moni on myös joutunut lomautetuksi ja irtisanotuksi. Heille kaikille termi uudesta normaalista on aivan liian lievä ilmaus. Kaikista epidemian huonoista vaikutuksista huolimatta on Suomi selvinnyt monia muita maita paremmin. Valtio on ottanut rutkasti velkaa, jotta kansalaisten terveydestä on voitu huolehtia, yrityksiä ja kuntia tukea. Kun viruksesta päästään voitolle, on kuitenkin toivoa siitä, että Suomi alkaa elpyä.
Epidemian jälkiä korjataan ja kasvanutta velkaa maksetaan kuitenkin pitkään. Kaikki käy sitä paremmin ja nopeammin, mitä joutuisammin Suomi pääsee kiinni kansainvälisen elpymisen suhdanteeseen. Suomi ja suomalaiset ovat selvinneet itsenäisyytensä aikana vaikeista ajoista, joita ei voi edes verrata nykyiseen tilanteeseen. Silti tämäkin aika on vaatinut monelta suomalaiselta kalliin hinnan. Vaikeina aikoina suomalaisista löytyy yhtenäisyyttä, sitkeyttä ja toisista välittämistä. Ehkäpä näiden yhdistelmä on sitä kuuluisaa suomalaista sisua. Se auttaa paitsi selviytymisessä myös siinä, että kansakunta ei jakaudu kahteen osaan, selviytyjiin ja häviäjiin. Monessa maassa, myös hyvinvointivaltioissa, on nähtävissä eriarvoistumista ja levottomuuksia, suoranaista kansakunnan kahtia jakautumista. Uutiskuvat mellakoista ja mielenosoituksista milloin mistäkin maasta ovat tulleet liiankin tutuiksi. Tällaista kehitystä meidän tulisi välttää niin valtion kuin paikallistasolla. Yhtenäisyys on selviytymisen ja menestymisen edellytys. Suomi on monessa mielessä hyvin kehittynyt maa, myös teknologiassa ja sen hyödyntämisessä. Virusepidemia on pakottanut meidät kaikki ottamaan digiloikan. Etätyö, etäopiskelu, verkkokokoukset, palvelut ja harrastukset verkossa eivät enää ole marginaalisia pienen väestön osan käytössä olevia toimintamuotoja. Rankimpien rajoitusten aikaan digitaaliset palvelut otettiin käyttöön niin sanotusti yhden yön aikana. Nyt kun rajoituksia koskevat suositukset ovat lieventyneet, ollaan palattu lähes normaaliin toimintoihin. Silti digitaalisten palvelujen laajamittainen käyttö on ottanut harppauksen ja ne tulevat jäämään käyttöön huomattavasti yleisempinä kuin ennen epidemiaa. Itsenäisyyspäivän juhlinta etänä verkon välityksellä on yksi digitaalisen aikakauden ilmenemismuoto. Tasavallan presidentti ei tänä vuonna kutsu satoja kansalaisia linnanjuhliin. Silti juhlat järjestetään ja sitä meidän jokaisen on mahdollista entiseen tapaan seurata omilta kotisohvilta. Yhtä lailla Pieksämäen kaupungin itsenäisyyspäivän juhlinta tapahtuu verkossa. Itsenäisyys on niin arvokas asia, että sitä kannattaa juhlia kaikkina aikoina ja varsinkin nyt, kun elämme poikkeuksellisissa oloissa. Vahvistetaan jokainen omalta osaltamme muistiamme siitä, että vaikeammistakin ajoista on selvitty. Niinpä näistäkin ajoista selvitään suomalaisella sisulla, sitkeydellä ja toisista välittämisellä. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Päivää. No niin, ollaan tälle poikkeuksellisesti tullut tänne käymään ja haluamme tuoda iloa päivään sulle. Tämmöisellä tärkeällä asialla, niinkin kuin taide- ja kulttuuripalkinnon vuonna 2020. Ja meidän lautakunta on käynyt kivaa keskustelua, mutta joka tapauksessa yksimielisesti olemme tulleet siihen lopputulokseen, että sinä olet kyseinen henkilö, joka nyt palkitaan. Eli yksimielisesti valittiin Tero Vepseläinen Jäppilässä taide- ja kulttuuripalkinnon saajaksi vuonna 2020. Ja tämä on meillä joka vuotinen niin kuin osoitus ja joka vuosi aina mietitään tarkkaan se, mikä on se kriteeri ja millä tavalla valitaan. Ja tänä vuonna sitten sä olet sinä. Joten onneksi olkoon. Kiitos. Tämäpä on
näin poikkeuksella aikana joudumme käymään täällä paikan päällä. Muutenhan sinut olisi palkittu itsenäisyyspäivän juhlassa, niin kuin joka kerta ollaan tehty näin. Ja korona-onnittelut, onneksi olkoon. No kiitos, tämä on kyllä ihmeellinen yllätys. Olen täysin tottumaton tällaisiin huomio-osoituksiin, koska pidän itteni kuvanveistäjä ja Eeva Ryynäsen kaltaisena työmiehenä, työntekijänä. Kyllä kotiseuturakkaus on sellaista rakkautta, että sitä tulee otettua mukaan tähän julkaisuihin, mitä teen luonnollisesti. Jos Pieksämäki kysyisi multa, että mikä on kivoin kohta minussa, niin mä varmaan vastaisin, että kyllä sä oot ihan muutenkin kivaa, mutta ehkä herkullisin kohta sinussa on kuitenkin tuo Jäppilä. Taiteessa ja kulttuuriin, taiteesta ymmärrän niin, että taide on sellaista, mikä on vaan asioiden huomaamista ympäristössä. Ja luulisin, että se kaikki tapahtuu jokaisella ihmisellä pääkopan sisällä, se itse taide, asioiden huomaaminen, mutta se, että saako kukakin kanavan auki, millä tavalla sen voi omat havaintonsa sieltä tuoda sitten fyysisesti nähtäväksi, niin se riippuu ihan siitä, että löytyykö se oma tapa. Ja kulttuuri taas on mun mielestä paikalliskulttuuri, sitä tavallista ihmisten elämää täällä arjen kiireiden keskellä. Vähän niin kuin mustavalkokuvassa eletään jokainen tässä tätä omaa arkea. Ja sen on pakko olla tavallista, koska tällainen palkinto tulee mulle, maailman tavallisimmille ihmisille, joka ei ole kulttuurelli eikä taiteellinen omasta mielestään. Mutta niitä tulee niitä taidepläjäyksiä aina silloin tällöin, kun tulee joku idea, niin sitten minä sen saan tehtyä, enkä minä sitä edes mieti, ja niitä on tuolla myymälässä sitten esillä ja näytillä. Minusta on hauska leikkiä ajatuksella, että miltä tämä kaikki tämän ajan kohkaaminen näyttää. Maailmassa jyllää koronavirus ja maailma käy puolella teholla sen takia, miltä tämä näyttää esimerkiksi siellä tulevassa värielokuvassa 100 vuoden päästä 2120, mikäli tämä jossakin bittiavaruudessa tämäkin tilaisuus silloin pyörii, että terveisiä vaan sinne. Tämä on ihan tavallista. Täällä sitä ollaan ja hauskaa pidetään ja kivoja vieraita käy pajalla kylässä. Mutta kiitoksia teille kaikille. En pistä vastaan, vaikka ihmettelenkin. Kiitoksia huomio-osoituksesta teille ja kiva, kun tulitte käymään. Kiitos.